دوين زيمبرز، مارك بيرنز، دانيال بيلي، يوزين بولت، تايسون كي، أسافا باول، ترافيس باتون، ريتشارد تومسون، ميها ساتا متريا، مالمستروس، كيلبالوس، برلينيسا، يلطا هيلين. Sitten kaikki räjähtää. Bolt saa vähän uuden lähdön. Keihänen vasta tässä. Keihänen vasta vasta vasta. Bolt tulee täysin ylivoimaiseen voittoon. Keihänen vasta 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 antaa kakkospaikan. SM Vaivalla kolmas tässä. Keihänen tulee voittoon. 9-58. Nyt tulee loppuun saakka. Tai SM Pateksi Usain Bolt. Tähän tulee loppuun saakka. Tulee hirmuisella kyydillä loppuun saakka. Tässä on Keihänen kakkosen. SM Vaivalla kolmantena. Mutta Usain Bolt. Hän liukuu. Hän liikkuu Berliinin Olympiastadionilla. 9-58. Tuuli näyttää vain 0,5. Nyt tulee Jamaikan mies. Ja nyt alkaa riemujuhla täällä. 9-58 uusi maailmanennätys on syntynyt. Ja saman tien alkaa kunniakierros. Hän tulee. Hän tulee. Hän näyttää. Hän laukaisee. Hän ampuu. Ja hän ampaisee. Usain Bolt tulee ja voittaa maailmanmestaruuden. Ja todella kovan näytöksen jälkeen. Mutta kovaa tuleva myöskin Tyson Kenya Asafa Powell. Mutta tässä on maailmanmestaruus Usain Bolt ja Maika. 9.58 kirjataan numerot, kun olivat ennen tätä kilpailua. 9.69.